Ja päivän ensimmäinen ottelija Kasper Virtanen Combat Societylla ja rekordi 3-2-0. 24-vuotias nuori mies. Ja hänen vastustajakseen muun muassa viime Suomen maakapissa erinomaisen otteita esittänyt Ryan Vera Aspergren. Ja punaiseen kulmaan Ryan Aspergren, rekordi 2-0 ja ikä 21. Brianin edellinen otteluhan oli joku aika takaperin Turussa otellussa FinFighters Gymin Suomi MMA-kortilla, jonka hän voitti täyden ajan jälkeen, jos se väärin muista. Ja näin, sitten mennään. Brian aloittaa kontrolloiden häkkiä. Osuu hyvin etu- ja takakädellä. Ja Kasper Virtasella hyvä vastine sieltä alapotkua. Ja Aspergren osuu vahvasti potkulla ja tämä on hyvin nopeasti ohi. Aspergreniltä erittäin vakuuttavaa jälkeä ja pääsi vähän näyttämään myös vahvaa nyrkkeilyosaamistaan. Seuraavan kerran Brian ottelee ottelussa numero 10.